Last Wars Dawn Opus. Espoa kykyini. Hyvä juonnosta. Sitä taisi mennäkin jo. No on sinne päin. Maistetaan sitten. Kotolaisen hyvän makuna. Pehmeä ja marjaisa. No itse asiassa hyvä se yllättä sellainen hyvän makuinen siinä edes pohjalta maksaa. Täällä alle 7 € kykkyviini. Voi joo. Onhan se nyt ihan 3/5. Se on sitä juhannusilta. Oikeesti on juonus. Mitä mä oon? En oo kielaa kissan kelloa. Rupee näyttelee sitten. Dawn Opus. Valdebenas. Ei kärrykään vittu. 12%. 3/5. Yllättävän hyvä.